Hyvää päivää jokaiselle. Joo, se tuli vähän äsken syöttykin ja... No ja tälleen. Hyvin tuli syötty, oli perunasosia laatikkoa, nam nam. Pitää itsekin alkaa tekemään sitä enossa sitten. Miksi se on enon? No, paljastetta, että mä muutan sinne. Vuodenvaihtoja siinä jatkuu työt ja tälleen. Joo. Naapuri vaihtaa renkaita tuolla ja tälleen. Mutta palattaanpa tuotte iäreä. Ja. Tarvitsen, kun morjens.